Hei, olen tuotantopäällikkö Jenni Koskimaa InMindista. Meidän juttumme on nopea videotuotanto. Miksi lähettäisit pelkän uutiskirjeen? Me teemme sinulle edullisesti uutisvideon, rekrytointivideon, videokäyntikortin tai vaikkapa lehdistötiedotteen. Video on tutkitusti katsotuin osa viestiäsi, ja kun teemme sen hyvin, se parantaa näkyvyyttäsi internetissä. Tiesitkö, että YouTube on maailman toiseksi käytetyin hakukone? YouTubeen tallennettu video löytyy muuta aineistoa paremmin myös käytetyimmästä hakukoneesta Googlesta. Soita! Minä kerron mielelläni, kuinka nopeaa, helppoa ja tehokasta videoviestintä voi olla.